Harjoitteluhan on myös yksi asia, mitä aina hiihtäjät ja kuntohiihtäjätkin aina vähän pohtii, että miten sitä reenataan. Ja tietysti Jussin ajoista harjoittelu on muuttunut kovasti, mutta kyllä se tuntuu, että ne samat lainalaisuudet siellä vielä on. Miten Jussi sinun aikana harjoiteltiin? Voi kuule, mä sanoin, että ei ne tänä päivänä tajuakaan paljon, kun me reenattiin. Ihan rehellinen totuus. Mulla on paras viikko muoniossa, kun mä hiihdin 560 kilometriä viikossa. Se on 80 ja päivä. Mutta siihen aikahan hiihdeltiin näin, että syksyllä kun mentiin hiihtämään, hiihdettiin niin sanottua, opeteltiin hiihtämään. Näillä sanoilla opeteltiin hiihtämään. Aivan rennosti hissun kissun nautiskelle. Ja mä sanoisin näin, että se oli täydellistä aeroppista harjoittelua ja aeroppinen harjoittelu Amerikan tieteellisen herrojen puitteissa, kun ne on tutkinut, niin kehittää myös hapenottokykyä. Eli mun mielestä tänä päivänäkin, niin jos pitkiä matkoja hiihtää, jos ei ihan siellä huipulla halua olla pääse, niin pitkää rauhallista lenkkiä, niin pääsee aina hyvin perille. Ja miksei kilpahiihtäjäkin. Jos jatkuvasti on nurku auki menöön, niin se on kuin sahaäijä tuolla, renkkupukki tuolla larulla. No kuinka paljon te kovia harjoituksia pitää tehdä? Kuinka paljon sä teit silloin kilpailukaudelta ennen? Sitten niitä kovia. Se on yksi pitkä lenkki oli 5-7 tuntiin yhtä soittoa, kummisaappaat ja lasta ja näin poispäin. Ja välillä hölökkää ja kävelyä. Lokakuun 15. päivä mentiin Lappiin lumille. Silloin ei ollut lumitykkiä, mutta aina pääsi hiihtämään. Silloin ei tarvinnut olla puitteet niin hyvät, kun vähän kuuraa oli, se riitti. Niin, 2 viikkoa ennen Lappiin menoa jätettiin kestoharjoittelu vähän niin kuin kokonaan pois. Silloin levättiin, verettiin imuja 2-3 kertaa viikossa maksimaalisia hapenottokyvyn vetoja, anaerobisia vetoja. Voimisteltiin, antiin kropan palautua ja sitä mentiin sitten, kun mentiin hiihtämään. Tiettiin, että nyt on rööritauki, eli hapenotto on hyvällä tasolla, niin nyt on aikaa opetella hiihtämään. Eli hiihtää monta viikkoa hissun kissun. Ja totta kai, kun siellä joskus kaverien kanssa yhdessäkin hiihdeltiin, venttiilin nousuja otettiin ja näin poispäin. Eli mä vieläkin sanoisin, että tänä päivänäkin tällainen systeemi ei ikänä talvi menisi pilalle, kun näin tekisi.